Pidähän pitäis ottaa bensaa tohon kuoliin. 15. Vittu, tää meni liian matalaks. Ei koko liian korkeeks? Ei. The fuck? Takas spring offsettiin vaan jostain. Joo. Black flag. On. Kyllä huomaa mitään eroa tässä olevina uudessa jousitussysteemissä. Jos se joku kertoisi, niin kyllä huomaa mitään eroa. Ovaamilla huomasin miten enemmän eroa. Ei sekään iso ero. Ei se iso ero ole. Sanotaan ne, että aivan mutkan lopussa se ero on suurimmillaan, siis niinku ulostuloissa. No en nyt tiedä. Se on niinku, et se muutenkin muuttu ne autot. You got about 2 laps of fuel. Oispa enemmän kuskeen, jos joku kenen kanssa ajaa kilpaa. Katsotaan kuskeen löytyy. Mennä tossa ajaa. 38 ei riitä. Anna nyt siellä kuitenkin sen verran. Juh. 39 jos minut lasketaan mukaan. Minä retardina hurdur tuli tuonne. Juu. Kuskina. Hitto, pitäisköhän sitä hakea kaljaa? Joo, kerkeis. Juu, tulis vähemmän tuli se striimi. Onks tänään onkin ees paikka? Ei se, Patrick sitä ei vaikka saa. Jep. Eli sinun täytyy ostaa koffia. Oliks Teemurin oputus kuulunut mitä? Eipä oo. Kaipa se joskus siellä tuli, kun menin laitoin postia, että mikä tää juttu on. Sit se tuli vaan takaisin, että täällä on paskasää ja kaikki on persiästä ennen kuin vielä. Täällä on paskasää? Joo. 12 000 saa kovemman kuin kisapeissa on. Jee jee. Car ride.
Nyt mulla olisi optimaali, jos pistän 008. Tää setti on ihan hyvä, mutta kuski ei. Mulla olisi tuttoru ihan vitusta, mutta ei saata. Mulla oli ihan hyvä kiekka, mutta ei vaan pääse kovemmin. Tuo on niinku itellä useasti, että ihan hyvä kiekka, mutta hidas. On paljon helpompi ajaa se hyvä kiekka hiljaa. Juu, voisit hehkuttaa, että hitto kun oli tarkka ja nätisti ajettu kierros. Ei kertaankaan lipsahtanut missään. Aika vaan oli 3 sekuntia kärjestä. Kuulostaa ihan muun kierrokselta. Mitä mä herralla ajoin, mitä sä kattanut, niin herralla jarruttaa 50 metriä myöhemmin kuin minä, joka paikassa. Siitä lähtee sulla sekunti kierrossa, josta kun alat jarruttelee rauhassa ja aikaisemmin. Tääpä kokeile. Joo, mullakin oli iissä alkoi, mä jarrutin ihan liian myöhään. Sitten kun ihmettelin, kun jengi menee kovempaa, niin nyt jarruttaa vielä myöhemmin. Mulla vaan tuntuu, että ennen kuin mä panan jarrua, niin joku ajaa takakontti. Tuosta niin. Mä ajaksin spoonissa alas. Joo. Vähän kolmoselle vissiin. Spoonis. Eikö niin vittu siis? Tarkoita sitä 30 R. No, mä en oikeesti vieläkään tiedä, että miten sitä ajetaan. Mä välillä pidän kudot kutosella vaan ja jarruttelen välillä niitä pitoselle ja jarruttelen. Ei vaan pääse kovempaa. Mä nähdään pari kohtaa sikanin jälkeen. Juu. Viimeis mulla on lähti driftistä sitä sikanista ulos. Mä ajattelin sen samoin luistelmaa ja sitten varikolle, mutta se osuu nuulitsille ja sitten mä menin sinne varikoon. Entry seinään. Ei päättynyt. GG. Tuntui hyvältä ratkaisulta sillä. No ei se kyllä tuntunut. Right side. Clear. Niin, mutta se piti ilmeneminen siis. Niin, siis se tuntui.
Tää on oikeesti tää Suzuka Eastin on niinku paras torittelupaikka, mitä voi olla niinku millään mahdollisella tavalla. No niin. Vitu vittu. Kaikki menee vain vittu. Pitää tehdä silleen, kun mä oon valita. Oho, paalu. Ja sitten kisassa kahdeksas, koska se on ainoa paikka niin valtiolle. Tää vittu tuu eteen, niin tulohan se saatana lyrkki sen. Vaikka näkee, että toinen väistää, niin sitä pelkää, niin vitusti, että on pitkä. Ajat hitaasti kierroksen, että saa hyvät vauhdit. Perkeleen vitun paska. Hyvät renkaat ja tee vituus. Joo, pihlaja menee ihan omaa vauhtia. Oho, nyt tuli kyllä kovaa kiinni. No ei saa nyt kaksi kierrosta ja... On sillä varmaan aikaisempaa alla kuule. Oh. Tuo kautta. No tonne kasin puolelle mä en kyllä enää pääse. Se on kyllä tylyä. No, ryssii pen... Ai tulin. Mä en... Oho, mitä helvetti? On tää kyllä jännä, kun pildit vaihtuu, niin vaihtuu ihan täysin voimasuhteet aina. Sellaista elämä on. Oispa vuosi sitten GameCube-pildi. Vittu se oli karse. Onneksi ei oo vuosi sitten GameCube-pildi. Mä itsellä kulki ihan vitusti sen. No, sä varmaan muistat mun kulun silloin. Joo, siis sitten ei tullu yhtään mitään. Siis mä en tiedä, se auto ei vaan, siis se ei tehny mitään mitä mä siltä oletin. Niinku muilla bildeillähän me ollaan oltu vissiin silleen suht tasasi. Juu. Niinku se voittaa kummalla on parempi päivä. Mut sit siellä bildillä joka kisa, joka kiekka, aivan 100-0 tukkaa. Ja sit niinku Aleksikin sanoi, että tää on just hyvä, että ei niinku, että ei mitään ongelmaa, sit ite on, mitä tää auto tekee. Nyt on ollut kyllä tää kausi tasaista nähtyä trendikysyys meidän väliin. Juu. Korkeintaan yli yksi ero. Paitsi tuolla Atlantassa. Missä mä tein tymästi. Missä oli pieni? Juu. Thank you.
tässä haluat laittaa kahvit tippumaan. Tuosta parista sängyssä. Left side. Clear on the left. Ja se ei tullu off trackiin. Hyviä päätöksiä. Ei vituissa aloiteta striimejä ajallaan, kun on näin paljon kuolia jäljellä. Vielä 700. Ei 700. Ei, tallikaveri ei ole. No, ne pienet ilot. Oh. Miten vitussa? Paljon siipeä, paljon jarru, jees. Paljon siipeä, paljon jarru, vähän taitoa. Äskenkin olin 30 ylhäällä, sitten vikassikannissa kun leikkaan kanttarin yli, se päättää sitten vetää vähän luuseksi. Saatana. Ei oo aikaisemmin tehnyt tota sitten. Pääksää sitkeä tästä. Mitä vittua? Ihan hyvä ruutua jo. Ilmeisesti et olis yrittänyt. Ei. En mä jaksanut ajaa ruutua. Pysähtä nopeammin kuin pelkin jarrun. Nylanderi on ihan tässä samalla huudella. Taas voisin mennä vähän dive-pommeen.
Tottenhamin puolivälissä eessä spinnaa ja... No, enää 20 tai tuhannessa. 29 tuhannessa vielä pitää parantaa. Mun puoliaika on hitaampi kuin se tietokseen kaikki. Haakveri Outlapilla pakko päästä vähän perään. Jos se nyt mene alle, niin sitten en enää aja saatana kuolia. Se starttipuki muuten korjattu, kun eikö me viime kerralla, kun täällä ajettiin kierretty yksi ylimääräinen base-appi. On se korjattu kulma. Ainakaan, kun täällä viimeksi oli offikaalikisa, niin ei ollut mitään ongelmia. Se, mitä se teki Black Blackit ajattu toiselle puolelle. Letkaa. Ei vaan se antoi kakkosmiehelle. Kakkosen alueella tai palomiehelle. Niin... tuon mustan lipun, jos se ohitti jommankumman. Kyllä sitten oliko. Ja ainoa... tannu vissiin... ratkaisu siihen oli... joissaan se, että... en tiedä, eikö se keskittynyt. Yeah.
Vittu, mä tein vitun lähellä. Saatana meni perkele, vittu. Miten se oli? Pistä kasin puolelle, ei mene millään. No, tasasta sarjaa on paukutettu. Tehdään vähän kovempaa. The car right. Clear on the right. About 4.1 menee aika polttoa. Ammutin Steamini aikaiseksi. Vihlaja saa vielä imut ja ohittaa jonkun tuolla nyt. Vittu, menee edelle. Sori, ne oli meikäläisen imut. Sain kahdelta autolta imut molemmille suorille. Pistä 7 ainakin. Meni edellä. Vaan 9000 osaa. 9000 osaa. Kyllä toi Fordi vissiin vähän pidätteli sitä tossa viimeisessä. Joo, saattoi vähän hidastaa.
Oi, vissiin pitänyt hiastella ite vähän enemmän. Mä päästin sen sinne takasuoralle ohi. Ei, niin se pitääkin päästä. Reilu peli. Pihlajalla taitaa olla kova race pacekin, kun se ei ole jäänyt praktisessa yhtään kierrosta. Se on peitellyt vauhti. Jos se kerran pystyy kahdella kuolikiekalla vetää noin kova ajan ja periaatteessa viimeisellä yrityksellä paranti vielä, niin siellä on kova luottamus. Tää ei kukaan ajaa ruffilla täällä enää muu kuin meikäläinen. Hiljasta on. Ai mitä? Että ei tää kukaan ajaa ruffilla muu kuin meikäläinen täältä ne. Saa taas arpoa noita bensoja sitten ihan rauhassa yksin. Niin, mutta täällä mumble-systeemissä. Niin, kato, että voisi joltain kysyä, että paljonko sille pitää tankata täystankki. Sillä pääsee. En tiedä, pitää katsoa kohta. Aina parhaan tankki saa keskellä bensalasku. Onko siellä pääsee gridiin? Muistakaa ottaa kisapensat. Puolipensat. Kisa pensaa. Eli nyt mun pitää nostaa tää takaisin ylös tää auto. Ai niin, sekin, senkin voisi tehdä. No, mut se enpäs ollu viimeinen. Melkein vaan. Mitäs toi kauttaa tota bensa? Mä otan varmaan siitä. Varmaan 38 tai 39. What? Mä ajattelin 27. One lap to green. Line up on the left side. Pit road is closed. Niin jos 22 kierrosta. Kun saa vaan 65 litraa. Niin no joo, 30, joo. Laske vaan väärin, 30 ehkä on. Mulla kaikki kunnos. On mulla kaikki kunnos. 30 varmaan riittää, joo. Mä otan Pemariin 33. Niin paljon te arvoitte, että on kierroksia ikisä 23. Jotain sellaista. Oispa. Nyt mennä. Ei jotain 30 paikkaa. Jumata 30. That's the pointy eight. Paren kattaa sit sen mukaan mikä on fiilis. Get ready, going green. Ni vittu, lähtääks tää heti? Ei, vihreällä. No mut siis nyt kuulee. The pace car is in. No. Vittu, mulla olis hanskoi kädes. Naputteli puhelin tossa. Kolis jossain. Green, green, green! Tavu kesti. No oli koko ajan mä. Hyvin kyllä puhutte, tulee heti ohi. Car right. Clear on the right. Right side. You're on the left. Pittu, three wide. Clear all round. Stay on the left.
clear. Right side. Keep to the left. Clear on the right. Right side. Still there. Hold your line. Still there. Clear. Voisi saada ulostunut. Oli ihan kunnon parkit tuossa ennen lähtöä. Ai että oli, mutta saattaa. Hirveä kaasun pumppa. Joo. Itse virittelen hanskoja käteen siis samalla, niin oli vähän tilanne päällä. Hyvin lähti hanskata tuossa jarruksessa. Car right, clear on the right. Kolme kertaa poikittu. Sieltä tuli joku kyllä aika hyvin läpi tonne neulan silmään. Kaikki vetää pitkästä. Tässä ei enää mitään järkeä, kun tullut vähän osumaan. Joo, hyvä pommi. Sinne meni renkaat. Mä en ihan putoisi tuon sektorin, kun mä oon tuon puhelin äänettömällä. Eihän mitä sä äänää koko ajan sen, mä olisiko ihan puhelinta. Ajaisit välillä. Tää on niin vittu tylsää tää. Pääsitpä ohi.
go right. Täällä on spoonin lopussa joku spinnanne. Pääkkö nyt yllättäen. Jostain kymppi sieltä. Saamari kun ei pääse ohi. Oliks puhakka täällä? Ei. Jaha, sinne meni Mitro. 130 RS kattarista ympäri. Joo. Se ei tajua, että ei sinne voi mennä miljoonaan. Se vaan joka kierroksella tähän mennessä nyt ajo vaan leveäksi. No niin. Hyvää päivä. Hyvää päivä. On ollut tuolla tallissa ja tuskailmassa. Panemassa. Tuskailmassa vähän tuton... Ui vittu, saatana. Mä etutuloppa remontin. Paisuu vähän tuo kustannuspolitiikka ihan jonnin verran. Olikohan sit auto ihan typerää liikkeessä? Täh? Ei sulla mitään. Ei mitään. Jämmärillä puhuta. Luulen, että me pystyn vähän crossoverilla näätin päälinjaa tuon Päkkösen perään, mutta se olikin vielä rinnalla. Slow car ahead, car stop on the right. Go left, go left, go left. Car right, clear on the right. Tervetuloa. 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 Jaa, kuolle. Vihlaja on helvetisti nopeempi, mutta se teki virheen ja pääsi ohitten. Nyt se roikkuu perseeskin. Oho, mulla on FFP 1.1. Vähän pieni FFP. G-Place on näin toi kakana. Se tuli vasta puolen loppuun tänne takas. Se ei ole ollenkaan kuolia. Kiitos näkeminen meidän saunaa ja nukkuu, ei jaksaa herällä huomenna duuni.
vittuun siitä. Mä kokeilen saada tähän rytmin päälle, jos ei tuu, niin me ei ole. Ei mulla sen tarvii. Älä huoli. Rytmihäiriö vaan. Oispa kampiina. Päälle nousi tuo rytsysas. Joo, se kyllä siksi. Mä ajattelin, että se pysyy tällaista, että peruuttaa asua, vaan se on se yksi eteen. Komoisesti kämmerinkin autot hävii jäätä. Repple. Tästä tulee vielä hauskaa. Tää mun auto on kauhea ja... Tää näköjään paljon ero. Ainoa tavoite on varmaan pisteet tästä kisasta. Ne kuitenkin vaihtaa se 2 moottoria? Optionaali 2 minuuttia 55 sekuntia. Tai jos se on se aika, kun pistää kaappi se kuski sieltä romusta ulos, että saa vaihdettua sen uuteen autoon. Niin se on yhtä vähän kuin nähdään kuin siellä Frequestissä, kun ne pistää sen. Kuskin pää tulee ulos sieltä. Tai se on se auttilari kuskin päästä läpi. Niin kuin Frequestissä. Niin. Laskee J-placein vaan ohi, niin... Kokeillaan... Laitat sen seinille, niin saat... Saat niinkun... Niin... Pääset... Tunne YouTubeen. Mä kokeilen vaan roikkuu tässä perässä. Eikä tästä ihan hyvä kisa tuu vielä. Mua nyt... Nyt spinnaalit tai torhittelit. Ehkä nyt on saatu takarenkaat hyväksi, niin ei lopu ne eturenkaat ainakaan. Nee.
tää vittu spoonin tuolla keskellä kanttarin päällä ja ei niinku mitään ollu. Tarvii enemmän kuin 30 litraa, vain. Mä kyllä. Tää on niinku fuel... Fuel niin, että 64. Ja tankissa on... ollut 30. Got about 5 laps of fuel. Jos mennään ottaa renkaat, se olisi vähän niinku nyt mentävä. No mä meen. Se selvästi hävittävä. Optional, I think.
kierroksen verran ylipäänsä. Slow car ahead. Pakko ottaa renkaat, että on jotain tuo pois, kun se radalla on loppuun asti. Tuo R-103 just onnistui hyvä ja sitä se veti seinille. Ja äkkinen nousi. Kyllä. Vähän syken nousi siitä. Muuten on aika tyylässä. Vaikka on koko ajan perässä ajan. Taas joku seitsi. Tuota 30 erää nelipuolesta on tässä kattariin. You're in the top 20! Hyvin hyödynnän ne on uudet renkaat, kun ajaa samanlaista läpi kuin vanhoa renkaa. Taas päästään ohi.
Dorina ohi. Tai siis Dorissa.
got a slow car on the right. Oteksä toikka renkaat? Eh. Meni ihan full jololla. Sama. Tota, 01. Mitä se ajanut tästä kolme putkea? Vai on 02 ennen parkkisesta? Tasan. Minä muistan, että mitä kakkosia mut on. Hoita pelle. Tukkaa varovasti pois tieltä. Musta pääs. Vasemman. Joo. Mitä oleks joku johtaa? En. Mittaamatta meillä on ainakin Riku ja joku muu. Joo. Ah, oh, näin nyt varmaan. Kärjessä. Siis käytännössä joudut. The lead is spinning now. Right side, clear on the right. The car on your left. Still there. Hold your line. Still there. Still there. Clear. Ajaan sut kiinni, saatan. Siinähän yrität. Häkkiset nousee. Ja häkät nousee. Häkät se nousee kun tuli palossa. Mulla on uudemmat renkaat, sulla ei mitään jakoa. Mulla on taito. Thank you.
right side. Still there. Clear on the right. The car on your left. Clear on the left. Kuulostaa vähän paljon. Se on kyllä paljon. You got about 5 laps of fuel. Niin palatellaan mäkeis bensa. 21. 19. Mulla on 19. Se 4 litraa vielä kierroksessa. Paljon. Ei mulla on dashmeteri, näyttää 22 tarvis maaliin. Ja nyt 2-2 nytte. Niin, tosta linjalla. Joo, mut tukijärjossa siis. Mut se voi olla, että lippu tulee ennen. Ei, miksi mä jarrutin? Kai se nyt on se 22 kiekkaa. To mikä pommi! Varmaan puolen auto tilaa oli tuolla sisällä ja silti pääsi ohi. Se lähti kuule. Se lähti sen ruppis panna. No joo. Kyllä. Haverisella. Aha. Tähän toi jippeissä menee noin hiljaa siellä. Clear. En tiiä. Ollaan saatu kiinni sitä. Okei, striimiä. Mä siis chattiin. Ai taisit. Ai ihan vaan. Jotenkin joku koko sivu siellä hajalla. Kuulostaa aggressiivisesti, mutta hyökkäsit vielä aggressiivisemmin. Perkele, rupee tulee kiire. Siis kaksi kiekkaa enää. Toivottavasti. Toivottavasti. Mulle kävi se kolmas kiekka vielä kyllä. Ei. Ei kävis. Ei kiitos. Jos niin tulisi kolme jatkaa.
Vielä tulee 2 kiekkaa. Eli 2. Mulla ei. 0 kautta viiva. En oo varma tuleeks 2. Pitäis tulla 2. Tuispa 2. Sitten läks. Mutta miten sulla ei mukaan riitä bensa, kun mulla on vähemmän kuin sulla ja mulla riittää? Mä pääsen radalle. Kulutus on 4.1 per kierros. Mulla on nyt 9 ja mä oon plus puuni. No niin, eli 8.2 viivalla niin riittää. Mulla ei ole, joten ei riittää. Sulla on paljon oli aikaa vielä. Oli 2.07, eli mä pystyn periaatteessa hidastaa sen, mutta en mä hidasta. Mä haluan, että porukkaa puttaa. Joo, mulle käy kanssa, että vedä täysin vaan. Mitä vittua? Nyt alkaa taas ATK reistailemaan. Mitä kävi? Stutteroi. Sori. Kun jos siellä on, katosit kokonaan. Ei mitään. Hossin takaisin sai hyvät kommentit streamit. Joo, tässä. Kun on tuommoinen aerodynamiikkamalli on vähän vinos. Pitäskö mun pysytellä G-Playsin edesestä? Edes tuu ihan vittu. Sä katosit kokonaan radalla. Joo. No. Tässä pääsi maaliin muutenkaan. Jos jotain lohtuu pitää hakea. Joo, nyt lähtee vikaa kiekko. 10 sekkaa, kun mä ylitän viipa. Mulla on 500 bensaa, meneekö nappiin? Mä se on lammillakaan kovin ehjä takaisin. Pomppilkku 3 litraa ja 3,5 menee kierroksella. 3,3 jäljellä. Pystyy säästää sen verran. No joo, tonttikin näkyy ihan takana, niin mä voin löystä ihan. Mulla jää kans kierroksen liikaa. Tasan litra viivalla. Joo, mulla on litra nyt. Riitä. Riittää. Pakko riittää puoli litraa sikaanissa. Aapelet on 2 sekunnin päässä. Nyt ei kyllä saa riittää loppu. Ei rupennu edes nykiin. Nyt rupesi.
All right, there's the checkered flag. Okay, we'll get him next time. Vittu, puhakka. Puhakka spinnas 130 R:ssä, niin mä spinnasin kanssa, eipä suu. Huh, vittu. Could not save the replay. What the fuck? Okay, the race is over. Bring it on in.